poika vähän ruoria ja vaan eteenpäin niin perkeleesti. Ossi järjestää vähän ajattelemista köyhissä. Satut nimittäin olemaan Etelä-Suomen kovin jätkä. Ja toiset sanoo, että hulluin, mutta se on saatana sama asia. Että tällainen mies on Ossi Kemppainen. Ottaako pojat pirtua? Ottakaa nyt saatana. Sitä tulee nimittäin perkeleen nopeasti tällä veneellä tuolta Viron puolesta. Tupakkiakin tarjoaisin, mutta kun en polta. Muuten Ossita löytyy mitä tahansa. Perseestä perämoottori! Räjähti. Upeeta, saatana!